Tästä helpot pois. Vaikeammalla vaikeustasolla nopea. Ja voin sit sanoa, että oli oikeesti tosi helppo. Ei tätä pääse. Vittu, meikä jää instana näille. Tuo on ihan mahdotonta paskaa. Siis mitä vittua? Tästä lisää myöhemmin. Bossman. Joo, eli tää tosi hauska ja ei yhtään missään kohtaa pituttava tarina alkaa siitä, kun Kratoksen vaimo on kuollut. Ja Kratoksen vaimon viimeinen toive on siis ollut, että sen tuhkat levitetään maailman korkeimmasta paikasta tai jotain tuommoista hevon paskaa. Elikkä sinne siis. Teemu, mäki itke. Ensin kuitenkin opetettiin Atreusta, Kratoksen poikaa, vähän metsästämään, että se oikeasti pystyisi kestämään tämän suuren ja hienon seikkailun. Ja kaikki menikin oikeasti tosi hyvin ekat noin 5 minuuttia ennen kuin ensimmäiset viholliset tuli näkyviin. Oo. Tähän ilmasta. Tähän ilmasta. Tuo oli eka. Ja melkein ekalla. Ja parin lisätaistelun Mun jälkeen muutenkin bossin halus jälkeen matka voisi oikeesti alkaa. Voi sanoa, että tässä valussa tuo oikea bossi oli toi ensimmäiset viholliset. Easy. Boom.
Kratos ei ota paskaa. I'd hope that you, of everyone I'd faced, would finally make me feel something, but you can't. Niin. Musta tuntuu, että vähintään puoleen väliin asti tätä peliä jokainen viholliskohtaaminen oli oikeasti oma boss fightinsa. Mä en taju kuinka perseestä tää alkoi. Mikä yllätys. Siis mä olin tässä normi perus jossain random kohdassa vaan junissa oikeesti 40 minuuttia. Mä en vittu voi käsittää. Aina vittu pitää pelastaa. That wasn't so bad. Slow down. Your haste will cost us. Sorry. More Draugr. But these aren't moving. Are they dead? I mean, more dead? Boy. Not dead. Tää ei oo nyt yhtään hyvä. Perkelee. Vittu! Aha, ilmasta. Mitä vittu mä kärisen? Ne toi pääs kolmoslevuks. Oi vittu toi one shottaa! Oliks se vittu siinä? That was the last one. Kauan mulla vittu meni tossa. Se ei ollut siinä. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, 40 vitun minuuttia. Ei enää lisää. Something's breaking through the wall. Ei no ehkä. Hello there! Ei jumalauta, eiks tää ikinä loppu? Ei voi olla mahdollista. Mitä vittua? Joo vittu, mä en oo ikin pääsemässä tätä paskapeliä läpi. Loppujen lopuksi kuitenkin onneksi ihminen voitti pelin. Mä pääsin jatkamaan. Kuolkaa, kiitos. Vieläkö jotain? Boy was following my command. Seuraavaksi parien mutkien kautta päästään mun mielestä pelin parhaaseen kohtaan. Tavataan ensimmäisen kerran pelin helposti parhain baddie. Toivottavasti mun babymama Freya. Joo. Freyan tapaamisen jälkeen kohdattiin tämmönen. Ja pienten mutkien jälkeen Se mitä? Ei tätä voi. Oh. Siis mihin mä edes kuolen? Ei! päästiin vihdoin sen korkeimman vuoren juurelle. Ja tietenkin siinä oli jotain paskakaasua edessä ja sinne ei vielä päässyt. What is that?
must find another way up. The witch. Wish she was here. Joo, Then she could Atreus, get us luit mun past this. ajatukset. My magic is useless against the Black Breath, and there's no way around it. Odin saw to that long ago, What are you doing here? making sure you can finish Jonka your takia meidän piti lähteä. to a realm beyond your own. Alfheim, Alfheim. we're ready. Voi niinku suoraan tässä nyt sanoa, että You don't want to lose that. tää koko Now the kohta tässä pelissä oli niinku pelkkää top tier kärsimystä. Mä en tiedä mikä siinä oli, mutta oliko se noin vihutyypit tai jotain, mutta See that giant toi oli niinku aivan Each realm has perseestä. a corresponding one that focuses an Mä en niinku ikinä enää elämässä halua nähdä yhtäkään Dark Elfia tai mitään muutakaan saatana asiaa, mikä tuolla mestassa oli. Mitä noin one-shottaa? Mut joo, periaatteessa Alfheimissa oli tavoitteena vaan hakea Alfheimin valoa tai jotain, jonka avulla pääsee siitä paskakaasusta läpi sinne vuorelle. Ja sen valon sai vaan sieltä Alfheimin keskeltä, semmosesta rakennelmahommasta, en tiedä. Eli tuolla. Ja tietenkin sinne oli tosi helppo päästä, ei mitään ongelmia. Aivan. On ihan hirveet. Mä en ymmärrä mitä ihmisen pitäisi tehdä. Ikiset paikat! Voi vittujen kevät. Onneksi mä kuitenkin suurien taisteluiden jälkeen viimein pääsin sen valon luokse. The light. It's making the whole temple reappear. Ja sen jälkeen piti periaatteessa vaan mennä samaan reittiin enää takaisin ja lähteä vittuun Alfheimista. Wait. It's singing. Edessä oli kuitenkin vielä yksi pikku haaste. Nimittäin Svartfurtafallpur. Ja koska mähän on synnynnäinen pelittäjä, niin tää meni ihan parilla yrityksellä purkkiin niin sanotusti. Okei. Nyt tää pelle osuu muuhun. Fuck, mä en toi... Ei vittu! Mutta niin kuin se kuuluisa sääntökin kuuluu, että 20 kertaa toden sanoo, niin kyllähän toikin tonttu vihdoin jäi. Oh. Ei helvetti sentään. Tämän jälkeen lähdettiin takas sinne vuorelle. Mentiin sen valoavulla siitä kaasusta läpi ja lähdettiin kiipeä sinne vuoren huippuun kohti. Siinä matkalla tapettiin nopea tämmönen.
peruspäivä Kratokselle. Ja sit siinä oli perus paskataistelut vaan välissä ja sit yhtäkkiä oltiinkin jo siellä vuoren huipulla. Very topic of conversation. A tattooed man traveling with a child. Ja sit My Man Mimir kertoo tälleen. All realms. Oh, then you've come to the wrong place, little brother. The highest peak in all the realms is not here in Midgard. It's in Jotunheim, realm of the giants. Elikkä siis matka jatkuu kohti Jotunheimia, vai mikä onkaan, ja Take a look. siellä pitäisi olla sit se korkein paikka. This is the last known bridge to Jotunheim in all the realms. See that mountain? Looks like a giant's fingers scraping the sky. That's the highest peak in all the realms. No here. Can't we just take that bridge? We have a Bifrost. When the giants destroyed all other bridges to their realm, they locked this one up with a secret rune. If it still exists, only a giant would know it. And all of them left Midgard a long time ago. True. But today, the winds of fate have kicked up a strange vortex of coincidence. Fact is, there's only one person alive who can get you where you need to go. And luckily for you, my schedule's wide open. Eli seuraavaksi me leikataan Mimirin pää irti, herättää se henkiin Freja avulla. It worked! Let me see him. Mimir, you there? Yes. Good. Oh. Hello, Freya. Been a long time. You look well. Lähdetään etsiä sitä jotain secret runeja, minkä avulla saataisiin toi paska auki ja päästiin sinne Jotunheimiin. Tässä vaiheessa peli mun Georgi alkoi olla jo vähän parempi, niin ei ollut enää niin paljon ongelmia kaikkien noiden yksittäisten fightien kanssa. Ja alkoi sujua paljon paremmin muutenkin ja menee nopeammin tää paska eteenpäin. Ilmanen. Ilmanen. Vois lukea nää. No on ihan perseestä. Hurry, brother. We make a piece of the chisel. Siinä samalla myöskin kohdattiin Thorin 2 lasta. Ei varmaan bossi tässä. Boy. Surrender. The Old Father demands it. No. Good. This fight is mine, boy. Go. Nouppailen. And where do you think you're going? Oh no, brother. The little freak's got a bow. What are we gonna do? Shut it out. Focus. I'll kill you! How did you? You have no idea. You son of a bitch! Pakko myöntää, että toi ei ollut edes niin vaikea bossi kuin mitä mä ajattelin. Siinä ei oikeesti mennyt hirveän kauan. Not capping, man. Sitten tuli kuitenkin vähän mutkia taas matkaa, kun Atreus tuli kipeäksi. Of course. Pahasti. There is a rare ingredient found only in Helheim. The keeper that protects the Bridge of the Damned. I need its heart. Unavoidable truth. Ja Kratoksen piti valjastaa sen menneisyys, että You se can saa sen lääkkeen sille. You will always be a monster. I know.
But I am your monster no longer. Jumalauta, mähine! All right, brother. Let's see what those blades can do. Ja jostain syystä mulla meni tässä kohdassa melkein tunti. Mä en tiedä mitä vikaa mulla on päässä, mutta mun piti katsoa netistä, miten tää päästään läpi. Mitä vittua? Mä vaan kuolin ja kuolin koko ajan. Herra Jumala! En mä voi tehdä. Mä en niinku vittu kyllä pysty käsittämään tätä. Vittu mitä ilmanee! Mutta kuitenkin ton jälkeen lähdettiin Helheimiin hakemaan sitä jotain sydäntä, eli helvettiin, ja se oli aika helppo, siinä ei ollut mitään ihmeellistä. Peruspäivä. No. On taas vittu bossin keksinyt. En kommentoi. Tän sydän siis tarvittiin. Tai kuin rannalle menis. Tulisipä joku Quantic Dreamhän tekee Star Warsista semmosen samanlaisen. Tai johonkin Star Wars maailmaan liikaa. Ei. I have the heart. Ja toi kun oli saatu, niin lähdettiin takas parantamaan Atreus. Tän jälkeen me mentiin takas sinne vuoren huipulle, jotta me päästäisiin sinne Jotunheimiin siitä portista vihdoin ja viimein. Carve along that.
We made it. Beautiful, isn't it? Why, I remember once. Brother, look out! Mutta vittu ei. Vaan tää motherfucker tulee takaisin. Tälleen sivuhuomiona tässä, että mitä vittua toi Atreus oikein niinku oikeesti kelaa. I can do this! Get off him! Baldur, let him go. Take me instead. I'll do whatever you... Shut up! All this time, I thought I needed you. You're just wolf. Turns out the boy is the brains. No! You broke the gate! That was our only way to Jotunheim! Stupid. Mä oon antan Kutskanen vaan pyöriä, en mä oikein pysty sanomaan mitään tästä. Get out of here, boy. Yes, by all means, Junior, run away. Let Daddy do all the heavy lifting for you. Let go! Calm down, boy. You're not ready for this. I am ready! And here I thought my family was fucked up. Oh, your father is right, boy. You are far from ready. Now would you be so kind as to hold this for me? Thank you. Atreus! Don't you know when to give up? Boom. Stay away from my son! You won't stop me! I will break you! And when the bridge opens, the full weight of Asgard will come crashing down on you. It's over. Is it? So be it.
Elikkä taas vaihteeksi Helheimissa. Mutta tällä kertaa me literally lennettiin laivalla pois tuolta. Eikä siinä mennyt kovin kauan. Toi jälkeen piti keksiä toinen keino päästä sinne Jotunheimiin. Ja siihen tarvittiin ton Mimirin toinen silmä ja sen jälkeen sinne pääsis, koska se pystyisi jotenkin tosi siististi avaamaan sen portaalin myöskin. Mut mä en halua spoilaa teille tän pelin loppu se vikaa tuntia paria. Kyse ei todellakaan ole siitä, että mä olisin jotenkin kussut ton rekordaamisen ja sitä footagea ei ois, vaan se on mun oma päätös, että mä en halua näyttää sitä. Ja tietenkin tossa lopussa vielä tapettiin myös Baldur. Ja se oli Freijan poika ja Freijalla meni kokonaan motiin jänne Kratokseen, ei mitään ihmeellistä. Ja sit päästiinkin sinne Jotunheimiin ja all good. Mutta ei siinä vielä kaikki. Jossain kohtaa tätä pelitystä, niin mä en tiedä miksi, mutta mä halusin alkaa vetää nuo kaikki achievementitkin läpi. Ja eikä siinä periaatteessa mitään vaikeaa olekaan, paitsi menee vaan aikaa, paitsi toi vihon viimeinen bossi. Nimittäin Valkyrie Queen Sigrun. Mulla on oikeesti varmaan edelleen jotain painajaisia tästä paskasta. Ei tos muuten mitään, mutta mä en tehnyt tohon mitään damagea. Ja mä en oikeastaan saanut ottaa yhtään hittiä tai maksimissaan 1-2. Ja tos kesti ihan vitun kauan. Niinku tappaa alusta loppuun. Mulla taisi mennä joku lähemmäs 4 tuntia niinku melkein koko ajan putkeen pelaamista, et osaa tuon hengiltä. Tai eikä siinä mitään. Mun piti siis Ei vittu! tappaa ennen kuin mä pääsin tähän ihan En mä vikaan ikinä bossiin, niin mun piti tappaa 8 semmoista normaalia valkyriä ennen tätä, mutta Okei, se veti jotain se oli aika helppoa täällä mun Gearilla, minkä mä olin grindannut ennen niitä, niin ainoastaan tää vika oli oikeastaan ongelma. No hittinä loppuu. Mitkä on odds? Mut vihdoin tosi lyhyen tuntien jälkeen mä sain se. Se on siinä! Ilmanee. Nyt kun tälleen jälkeenpäin vielä miettii niin ei voi kuin suositella. Varsinkin vaikeinta vaikeustasoa. Vitu hyvä tarina, hauska 100% grind ja oikeasti aika paljon haastettakin. Aika helppo kuitenkin. Death count varmaan joku vitun 300 vähintään. Mut joo, kannattaa pelata jos ei oo pelannut. Noniin, vika juttu enää. Kiitos ja hyvästi vittu.